Tervetuloa Alkemistin aurinkojoogaan. Asetu lattialle ristiistuntaan, niin aloitetaan hitailla nenähengityksillä. Jos kaipaat helpotusta asentoon, voit laittaa allesi esimerkiksi 2 kerroin täytetty tyyny. Keskitytään rentoutumaan hengittäessä hitaasti nenästä. Hengitetään niin hitaasti, ettei ääntäkään kuulu. Hengitetään niin pitkälle, että myös ylemmät keuhkot täyttyvät. Takaisin tullessa jarrutellaan matkalla ja kun saavutaan neutraaliin paineeseen, otetaan uudestaan rauhallisesti nenästä sisään. Lähdetään avaamaan lantiota ja selkää pyörittämällä napaa samalla kun pidetään polvista kiinni. Aloitetaan hyvin pienellä liikkeellä vasemmalle. Ja voidaan hidastella niissä kohdissa, missä tuntuu mahdollisia jumeja. Annetaan liikkeen pikkuhiljaa kasvaa. Ja sitten oikein suurta liikettä. Ja pikkuhiljaa sieltä palautuen pienempään ja pienempään. Vaihdetaan suuntaa, aloitetaan taas pienestä liikkeestä. Pikkuhiljaa kasvatetaan ympyrää. Mennään sinne oikein suureen. Sieltä hyvin hitaasti pienentäen ympyrää palataan takaisin. Seuraavaksi aseta jalat suoraksi eteesi ja molemmat kädet osoittamaan eteenpäin, kämmenet vastakkain, peukalot osoittaen taivaaseen. Hengitetään voimakkaasti suun kautta sisään, liikkuen sisäänhengityksellä taaksepäin ja uloshengityksellä eteenpäin. Hengitetään ihan täyteen jokainen sisäänhengitys ja uloshengityksellä päästetään irti neutraalin paineeseen. Keskitytään hengittämiseen ja annetaan sen ohjata liikettä, eikä liikkeen hengitystä. Laita kädet taakse tueksi ja ota rauhallinen ja pitkä hengitys sisään, jota jäädään pidättämään. Keuhkot ovat ihan täynnä. Laita suu kiinni, kieli kitalakeen. Anna vatsan kevyesti punnistua alaspäin ja ulospäin. Ja anna keuhkojen tulla neutraaliin paineeseen. Asetu takaisin ristiistuntaan ja ota käsilläsi kiinni nilkkojen yläpuolelta molemmista jaloista. Lähdetään liikkumaan edestakaisin hengityksen tahtiin. Sisäänhengityksellä eteenpäin ja uloshengityksellä taaksepäin. Pidä liike rentona. Muista hengittää keuhkot ihan täyteen joka kerralla.
Vielä muutamat. Ja sitten rauhallisempi pitkä hengitys, jota jäädään pidättämään. Suu kevyesti suppuun. Kaikessa rauhassa keuhkot ihan täyteen. Kun ollaan täytenä, asetutaan kevyesti alaspäin, mennään vähän kasaan ja annetaan vatsan pullistua ulospäin. Hengitetään ulos hitaasti, hallitusti, keuhkot ihan tyhjäksi asti. Kun ollaan tyhjänä, mennään pidättämään, vedetään vatsaa kevyesti sisään sekä lantiopohjalihaksia ylöspäin. Hengitetään sisään rauhallisesti, asetutaan polville, lähdetään uudestaan liikkumaan edestakaisin hengityksen kanssa. Sisään hengityksellä eteenpäin, ulos hengityksellä taaksepäin. Annetaan hengityksen ohjata liikettä. Jokainen hengitys ylempiin keuhkoihin asti. Mennään pidätykseen. Eli otetaan kaikessa rauhassa keuhkot ihan täyteen. Ja pidätetään samalla kun pullistetaan kevyesti vatsaa alaspäin ja ulospäin. Hengitä hitaasti ulos. Keuhkot ihan tyhjäksi. Jäädään pidättämään. Ja samalla vedetään vatsaa sisään ja jännitetään kevyesti lantiopohjalihaksia. Hengitetään sisään, asetun takaisin ristiistuntaan ja otetaan kiinni olkapäistä. Peukalot olkapäinen taakse. Lähdetään liikkumaan vasemmalle sisään hengityksellä ja oikealle ulos hengityksellä. Liikutaan rentoudella, rauhallisuudella ja annetaan hengityksen ohjata liikettä. Oikein hyvä. Laske kädet alas, rentoudu ja ota keuhkot ihan täyteen. Jäädä pidättämään ja kevyesti pullistetaan vatsaa ulos. Ja ulos hengitys kaikessa rauhassa. Keuhkot ihan tyhjäksi.
Vedetään vatsaa sisään, jännitetään lantiopohjan lihaksia samalla kun pidetään hengitystä. Hengitä sisään ja aseta vasen käsi rintakehän korkeudelle osoittamaan ulospäin ja ota oikealla kädellä tiukka ote vasemmasta sen osoittaessa sisäänpäin. Lähde hengityksen tahtiin liikuttamaan vasen käsi ylös sisäänhengityksellä, oikea käsi ylös uloshengityksellä. Taas kerran hengitys ohjaa liikettä ja hengitetään yläkeuhkoihin asti. Vielä jaksaa loppukiri. Kaikessa rauhassa keuhkot ihan täyteen. Ja kun ollaan täynnä, jäädään pidättämään ja tarkistetaan asento. Ja pidetään pieni veto käsissä. Kaikessa rauhassa keuhkot ihan tyhjäksi. Pidetään edelleen pieni veto käsissä ja vedetään vatsaa ylöspäin sekä jännitetään lantiopohjan lihaksia. Rentoudutaan, lasketaan kädet hetkeksi alas. Sitten laitetaan kädet kurkun korkeudelle, vasen käsi osoittamaan ulos, oikea sisään. Jätetään keuhkot ihan täyteen ja jäädään pidättämään. Ja kevyesti pullistetaan vatsaa alaspäin ja ulospäin, samalla kun pidetään pieni veto käsissä. Hitaasti keuhkot ihan tyhjäksi. Jäädään pidättämään. Vedetään kevyesti vatsaa sisäänpäin ja jännitetään lantiopohjan lihaksia. Kaikessa rauhassa keuhkot ihan täyteen. Ja kun ollaan täynnä, jäädään pidättämään ja tarkistetaan asento ja pidetään pieni veto käsissä. Hitaasti keuhkot ihan tyhjäksi. Jäädään pidättämään. Vedetään kevyesti vatsaa sisäänpäin ja jännitetään lantiopohjan lihaksia. Sisäänhengitys, rentoutuminen. Käydään polvien päälle istumaan. Aloitetaan pumppuhengitykset. Eli otetaan lantiopohjan lihakset mukaan, jännitetään niitä sisäänhengityksen kanssa ja uloshengityksellä rentoutetaan. Hengitetään suun kautta, leukarentona, jokaisen hengityksen täyttäessä myös ylemmät keuhkot.
Rentoudutaan, suu sukkuu ja keuhkot ihan täyteen. Ollaan täytenä, jäädään pidättämään ja rentoudutaan siihen. Rauhallinen uloshengitys. Keuhkot ihan tyhjäksi. Jäädään pidättämään, vedetään vatsa sisään ja jännitetään lantiopohjan lihaksi. Rauhallinen sisäänhengitys. Käydään ristiistuntaan ja tasapainotetaan tila rauhallisilla ja hitailla nenähengityksillä. Hengitetään hitaasti niin ettei ääntäkään kuulu ja jatketaan sisäänhengitystä niin että tunnetaan ilma solisluissa asti. Rauhallisesti hengitetään ulos aina sinne neutraaliin paineeseen saakka, josta uusi sisäänhengitys alkaa hyvin hitaasti ja hallitusti. Kiitos kun liityit seuraan. Kiitä myös itseäsi, että teit harjoituksen, joka tuo aurinkoa päivääsi.